Moikka! Nyt on Amigaa pelattu hetkeksi. Pelataan jotakin muuta välillä. Mulla on tähän FM Townsiin erityissuhde, koska siis tää on... Mä pidin tätä niin kiehtovana laitteena silloin, kun tää tuli markkinoille, mutta tietenkin myös absoluuttisen mahdottomana laitteena. Eihän tämmöstä voi koskaan Suomesta ihminen ostaa. Ja sitten lopulta semmoisen hankin, siitäkin on nyt jo paljon aikaa. Ja viime kesänä kävi niin, mulla oli, oliko se toissa kesä jo? Se oli varmaan toissa kesä, joo. Eli mulla oli Assyllä tää mukana. Ja sitten se siellä rupesi niinku kiukuttelemaan ihan hirvittävästi. Mä oon ennenkin tästä samasta koneesta koidannut virtalähteen jo. Ja sitten se rupesi vaan niinku silleen sekoilemaan. Ja yleensä kun kone alkaa sekoilemaan silleen, niin kuin, että missään ei ole enää mitään järkeä, niin syitä on niin kuin kaksi yleensä. Eli se virtalähde on se ensimmäinen, mä nyt tiesin, että se on, se mä oon korjannut, sen pitäisi suurin piirtein toimia. Ja sitten toinen on se, että noi kondensaattorit alkaa olla loppu. Ja tulin siihen johtopäätökseen, että näin on käynyt. Ja sitten tulin myös siihen johtopäätökseen, että mä en nyt jaksa, koska tämän koneen purkaminen on aikamoinen offensiivi. Mutta nyt sitten mä jouduin tilaamaan tuolta muutakin tarkoitusta varten konkkia ja sitten tuli mieleeni, että niin, että olisiko mulla listaa niistä FM Townsin kondensaattoreista, että jos mä ottaisin ne nyt samalla, kun siellä on semmoinen järkevä minimitilaus tuolla Mauserilla, mitä saa sitten ilmaiset postit, niin jos otan ne tähän samaan. Ja mä olin ottanut ne yhdestä toisesta koneesta, joka mulla on, ilmeni, että ei ne pitänyt paikkaansa ihan täysin tähän, mutta ne oli kuitenkin riittävän samanlaisia, että mä sain sen tehtyä. Ja sitten sen päätteeksi tämä kone lähti taas päälle ja näyttää toimivan oikein hyvin. Ainoa minus on se, että tässä on tämmöinen softavirtakytkin ja se ei kyllä toimi. Mutta se ei haittaa, kun laittaa ton virtatökselin kiinni tohon muuntajaan, joka siis laskee 100 volttia ton jännitteen. Niin sitten se käynnistyy ja pysyy päällä, joten kaikki on hyvin. Mä ehdin tässä matkalla ostaa jotain pelejä, mitä mä en tietysti edes kokeillut, jotain mitä mä oonkin, mutta ajattelin, että tässä nyt voitaisiin vaikka katsoa sitten näitä. Tässä on ensimmäisenä Image Fight, ja niin kuin näkyy, niin räiskinnästä on kysymys, ja tää on tämä Wingin kääntämä Iremin kolikkopeli. Oliko tän sitten, joo, 88 on tullut toi peli, ja 90 on sitten Wing tehnyt tämän portauksen. Katsotaan, mitä löytyy setupista. Olisi Autoshot. Yes, thank you very much. Normaal kuulostaa aika hyvältä. Katsotaan sitten. Ja nyt pitää taas kehua tätä, miten fantastinen laite on tämä OSSC Pro. Koska yksi tämän koneen tallentamista haitanut asia oli nimenomaan se, että se oli ihan uskomattoman tuskasta, kun piti tehdä semmoinen adapteriputki, että piti ensin käyttää Micomsoft XPC4 ja nostaa se resoluutio ja sitten injektoida siihen äänet ja laittaa HDMIksi se tuolla Atlona ATHD500. Nyt niitä ei tarvita ja tää kuva on kuin postikortti, että niin kuin mega kiitokset Markukselle tästä laitteesta. Tämä on ihan game changer. Nyt vähän rujosti tippuu tuo frame rate tuossa. Tämähän on sitten tosiaan tämä niin sanottu Grey Tower, eli se vanhin Towns, ja siinä on 16 MHz 386. Tässä ihan oikein DX, mikä on suht hidas kello 386, mutta semmoinen kumminkin. Mulla on toinen kone, millä mä oon vissiin joskus jotain tallentanutkin. Nyt meni ihan... Huomio herpaantui. Niin se on semmonen niin kuin alkujaan 486, joka on sitten niin kuin Pentium Overdrivella päivitetty. Ja sillä toimii tietyt pelit nopeammin, sitten tietyt pelit ei toimi sillä oikein ollenkaan. Ja se on vähän se ongelma, että jos haluaa ihan kaiken Towns-jutun, niin sitten pitää olla taas useampi kone, tai sitten siinä on semmoinen hidastustoiminto siinä nopeimmassa koneessa, mutta ei sekään ihan luotettava ole.
Ja siinä tuleekin sitten vastaan se, mihin tää Townsi vähän sitten kaatui, että se kone jo. Nyt mä jotenkin niinku ahnehdin noita. Seuraavalla pelillä ollaan fiksumpia. Ei ehkä kontinue. Niin tota, se, että tää arkkitehtuuri on niin kummallinen. Ja sitten ne niinku sen 486 saakka ne pääsi, ja ne kamppeet pysyi niinku perässä. Ja sitten keksivät, että okei, että Pentium Overdrivella saadaan vielä niinku Pentium tähän. Se on vissiin 60 MHz Pentium, se on toinen kone. Mutta sitten sen jälkeen tuli se FMV Towns, joka oli siis normaali Pentium-kone, tai ihan normaali, mutta melkein normaali Pentium-kone. Ja siihen oli sitten laitettu lisäkortti, jossa oli Towns, ja se oli niin kuin kokonainen Towns. Siinä oli 386 kyydissä ja näin. Mulla on ollut semmoinen lisäkortti, on ehkä joskus kertonutkin, mutta kerrotaan uudestaan, kun kuitenkin videoita on tehnyt 15 vuotta. Niin mulla oli semmoinen lisäkortti. Mulla ei ollut sitä konetta, mulla oli se kortti ja sitten etupaneeli semmoista koneesta. Ja tota, mä mietin toki, että joskus sitten hankin tämmöisen. Ja tota, sitten tutustuin saksalaiseen keräilijään, joka niin kun, jolla oli semmoinen FM Towns, mutta se nimenomaan se Towns-kortti siitä oli rikki. Ja tota, mä sitten sanoin hänelle, että tota, mulla on semmoinen, että tehdään joku vaihtokauppa. Ei silloin vielä niin kuin puhuttu näistä nykyisistä tuhansien eurojen hinnoista näissä laitteissa. Eikä se olisi mua nyt hirveästi kiinnostunut muutenkaan, kun mä niin kuin nimenomaan ajattelin, että olisi kiva harrastajien kesken jotain vaihdella. Ja hän lähetti mulle todella hyvää kamaa, vaan se sai muun muassa sen Amigan Katakisin, mikä on niin kuin varmaan mun harvinaisin peli. Super rare myynnistä vedetty Amiga-peli. Ja kaikkea semmoista hienoa, ja me ollaan Danielin kanssa tänäkin päivänä ihan ystäviä. Ja tota, siinä oli vielä se, että mä en oikeastaan menettänyt mitään. Että siinä oli semmoinen, sillä niin sanotulla DOS-V:llä toimiva PC, ja sitten siinä oli täsmälleen saman nopeuksinen Towns kuin tämäkin. Että nämä koneet, mitä mulla nyt on, niin ne on se, mitä mä tarvin. Sitten vastaavasti, tästähän on se FM Towns Marty-konsoli, ja monet sen nimeen vannoo, ja niiden hinnat on ihan hirveitä. Mutta se on kans tämä sama kone. Se on tämmönen 386 ja eikä mitenkään kauhean nopea tai mun mielestä mitenkään erityisen kätevä. Ja mä oon aina tykännyt tästä, nimenomaan tästä tornikoneesta. Mun mielestä tää on niin, niin hieno ja oon moneen kertaan tätä videolla esitellyt kun, ja tehnyt juttua ja kaikkea. Kun tota, mun mielestä tää on niin makeasti muotoiltu ja tosiaan oli maailman ensimmäinen kone, missä oli CD-asema. CD-asema vakiona. Ja jostain syystä tässä on vielä toimiva CD-asema, tai itse asiassa ei mistään jostain syystä, vaan siitä syystä, että mä olen sen irrottanut ja vaihtanut toiseen aikanaan tässä. Tämän koneen CD-asema ei toiminut kunnolla. Siinä oli semmoinen moottorivika, että se niin kuin jakso kyllä pyörittää, jos poltti pelit uudestaan semmoiselle pikkuselle levylle, suuri osa peleistä mahtui siihen, tai sitten antoi pikkusen alkuvauhtia, niin sitten se jakso mennä. Se moottorivaihto on aika involved, niin sitten mä vaan löysin tuolta Japanista toisen, jonka joku oli jo huoltanut, ja ostin sen mekanismin vaihdoin. Mutta nyt on tosi tyytyväinen siihen, että tämä toimii. Ja kaiken tämän metakeskustelun jälkeen niin tästä pelistä. Niin tämähän on hyvän näköinen peli, ja tosi vaikea. En ole mikään shooteri-ekspertti tietenkään, mikä varmasti hyvin selvästi tästä näkyy. Mutta kyllä nyt yleensä edes johonkin bossiin on päässyt tai näin. Ehkä jos keskittyisi hetkeen ja yrittäisi pelata tätä peliä. Lähkis. Ja tiedoksi, että scrollille tulee taas osasto, assyille. Ja tuon sinne jotain erikoista kyllä taas, vaikka nyt varmaan tätä Townsia uudestaan. Mutta tota, jotain, mitä toivottavasti kovin moni ei ole nähnyt, niin yritän tuoda. Tästä ei nyt tule taas mitään. Itse asiassa kävi nyt niin käänteisjinks, että kun mä juttelin tässä vaan ja jotain pelasin, niin pääsin pitemmälle. Ei, molemmat napit on continue. Toi on muuten hyvin hankala tappaa ja sitten väistää oikein. Joo. Koitaas me edes tästä selvitä. No, tuolla on tuonne boosti. Joo, mä boostaan päin tota.
Joo, siihen pitää osua tossa, kun se siirtyy. Ei pidä yrittää niinku liikaa ängätä tonne väliin. Sitten noi on todella pahoja, noi hakeutuvat ammukset. Okei. Okay. Se olisi ollut ilmeisesti joku toinen bonus toi ilmassa leijuva juttu, mutta mä en ymmärtänyt sitä. No niin, kuulkaa. Ja sitten aikaan 0 sekuntia, niin joku tulee tuolta. Joo, kontinuoi vaan, jos saadaan tästä jatkaa. Ja tietysti sillä hernepyssyllä. Ei, kun me jatketaan tästä näistä. Ja sitten käy näin. Elikkä siis pitää heti kun se alkaa ampua, niin väistää. Ja sen varoa myös tuolta toista. Sitten noi tulee tohon vielä sotkemaan ja sitten ne oli niitä hakeutuvia. Joo, ihan on löydetty vaikeustaso tähän kyllä. Joo, se niinku heiluttelee tuota bonusta tuossa edessä, että otan nyt ja sitten kun menet siihen, niin tätä en tosiaan ollut edes kokeillut. Tää tuli jostain. Joltain keräilijältä, jolla oli tuplia ja sit se dumppasi niitä. Tää on pelkkä levyjä, se jewel case. Mulle sillä ei ole väliä, koska mä lähinnä haluan pelata ja peluuttaa näitä pelejä, niin en vahtaa sitä, että onko se nyt kokonainen isoinen koteloinen vai ei. Varsinkin kun tämmönen niin kuin mikä vaan Towns-peli kokonaisena, jos on joku järkevä, eikä mitään pornoa tai jotain tämmöstä, niin se maksaa niin satasia, niin muutamalla kympillä sai tämän levyn ja kotelon, niin se käy minulle. Hieno peli, jota en osaa pelata. Koskee hyvää prosenttiosuutta tästä koko videosarjasta. Vaihdetaan seuraavaan. Sitten Galaxy Force 2, Segan kolikkopelikäännös. Tätä Galaxy Forcea taidettiin pelata Master Systemillä jossain kohtaa, ja se oli jokseenkin approksimaatio siitä, mitä se oli, mutta tämä on siis semmoinen superscaler-peli. Ja tätä mä oon jonkun kerran kokeillut, koska tämä oli käytettävissä jo ennen kuin tämä kone levisi. Katsotaas mitä. Nyt olisi pitänyt painaa nopeammin starttia. No niin. Ehkä vaan play. Tässä kanssa vaihtuu nämä resoluutiot taajaan. Ja. Joo. Tässähän on siis 3 eri näyttömoodia. On 15 kHz, 24 ja 31 tässä taosissa. Miten tämä nyt toimii? Joo, tässä oli tämmönen. Muistaakseni tämmönen maalisysti. Joo. Eli tuolla ammutaan ihan vaan noin ja sitten tuolla pystyy näitä ohjuksia. Noin. Kun tulee noita lokkeja, niin sitten. Ei se lintu. Niin tämä sekapoppia, mitä kuulen. Noniin. Ja tämä on kyllä semmoista, että taisi jäänyt niin kuin vuonna 90 niin tekemättä aika monella laitteella. Edes tällaisenakaan versiona, että on niin isoja spritejä niin paljon skaalautumassa, että ei niin kuin kotimikrot ei olisi vaan jaksanut. Mutta kun on käytettävissä erittäin
maksukykyinen, erittäin maksukykyinen yleisö, jolle voi vaan tehdä parasta, niin kuin nyt 90-luvun lopun Japanissa näin oli, niin silloin syntyy sitten vaikka tämmöinen laitteisto, mitä voi ostaa kotiin. Musiikki on aika villiä. Joo, kyllä se oli tosiaan 2 vuotta sitten, kun tämä oli Assylle. Muistan vielä sen, että kun mä yritin korjata sitä ongelmaa, niin mä ajattelin, että se on virtakytkin ongelma, koska se on renkannut tässä alusta saakka. Sitten mä niin kuin Hacklabin osastolla siellä keskellä päivää purin tätä konetta ja kolvailin, ja no ei se sitten auttanut, mutta jotenkin selvittiin, mutta sitten viimeisenä päivänä se taisi olla niin, että se teki niin kuin ihan totaalistopin, että nyt pelit on pelattu. Ja jotenkin sellainen tunne mulla on, että joku oli jo käynyt siellä niiden konkkien parissa, sen takia huolestuin pikkusen tehdessäni, että mahtaako auttaa, mutta auttoi kyllä, ne siis ihan niin kuin pölyset oli ne, mutta täytyy ottaa huomioon se, että tämä kone on 35 vuotta vanha, niin kyllä nyt ehtii uudemmankin kerran jo mädäntyä. Sitä voi melko tuoreeltaan vaihtaa. Olisi itse ollut sitä tehnyt, kun ensin rupesin niin epäilemään, kun lähinnä se, että oli niin kuin pantu merkkiä tussilla niihin konkkiin päälle. Yleensä sen, itse teen sen sillä, että erotan ne, mitkä mä oon vaihtanut ja mitä mun vielä pitää vaihtaa, niin sillä justiinsa. Mutta mä ajattelin, että en missään tapauksessa avannut tätä koko pömpeliä ja sitten laittanut tänne jotain merkkejä ja sitten pannut sitä kiinni. Niin, sitten päättelin, että tämä ei ole mun työtäni missään tapauksessa. Ja koskahan mä tämän ostin. On sittenkin niin paljon aikaa, että hyvä kun muistan, edes varmaan 15 vuotta. Tämä on huomattavasti helpompi kuin se Image Fight. Au. No hyvä, kiitos tästä. Sulla jotenkin vastaan se, että miten oikeasti on niin kuin tärkeää ja samalla tosi hankalaa tämä tasapainottaminen, että peli ei saisi olla niin kuin, että se ei saa olla niin kuin liian vaikea, että se mielenkiinto loppuu alkuunsa, ellei sitten ole tosiaan joku, joka haluaa ruveta memorisoimaan nimenomaan sitä peliä. Ja sitten taas tämä on niin kuin piirun liian helppo. Lähinnä sen takia, että toi automaattilukko tekee sen, että nämä ohjukset on suht overpowered, että kun vähän saat niinku siihen näyttöön edes ne vihulit, niin sitten se jo ottaa sen ohjuksella. Au. No nyt rupeaa tulee vähän enemmän tavaraa. Sain sanottua. Sinne meni control center. Shield on mennyttä. Että noinkohan mission 3 meille avautuu.
mutta ai että mä fiilistelen tätä OSSC-kuvanlaatua. Vähän mielettömän hyvä. Just niin kuin kontrastina siihen, että kun mulla oli semmoinen ihme kahden skaalaimen setti, niin siinä sitten jo asiat venahteli ja näin. On kyllä huippuvempele kuin minulle tehty, koska tykkään kaikesta häröstä. Haluan tykkiä sitä näyttöön. Olisikohan toi kilpi mahdollista korjata jossain vielä jollakin transaktiolla. Mielettömän komea peli kyllä, mutta tosiaan, jos olisi niin kuin oikeasti osaisi pelata jotain pelejä, niin veikkaan, että kalaistuvalla menisi läpi. Se ei ole. Rakastan tätä saksofonia. Au. Nyt veikkaan, että loppu on lähellä, koska ei sittenkään. Tuli extra energy. Myös se aikaisemmalla videolla pelaamani Townsin Chase Headquarters, niin siinä on se vika, että se on liian helppo. Jos aloittaa siellä normaalitasolla, niin se sen pelin pelaa läpi, jos vähänkään osaa pelata sitä. Enkä mä sano, että se välttämättä huono asia. Parempi se kuin se, että ostat pelin ja sitten et pääse sinä niin kuin ensimmäistä ruutua pitemmälle. Mikä oli tapaus aika monen kuusnevopelin kanssa kasarilla. Mutta kumminkin. Ja taas mennään Fortressiin. Tää kappale on niin juustoinen, että en voi kuin hymyillä. Joo, ton energiabonuksen saa sitä aina jossain kohtaa. Onko sit silloin, kun tulee pois täältä Fortressista vai milloin se tapahtuu? Tai joko tulee Command Center. Joo, noin voi vähän jälkikäteenkin, kunhan vaan huomaa ne, niin Vaikka se lukittuu tossa, niin se ohjussaa sen edelleen kyllä tuolta. Niin kuin resultu, että tällä varsinaisella aseella oikein tee yhtään mitään, koska ne lukot on niin hyvät noissa ohjuksissa. Näyttikö vähän tankilta se Command Center, mutta... What happened? Noni. Okei. Okay. Veikkaan taas, että en niin kuin nelosmissioita en voi millään päästä läpi.
ensimmäinen kerta, kun pelataanpasta tulee vahingossa long play. Ollaanko nyt rohtoplaneetalla? Tämä ääniraita on niinku all bangers. Olisikohan tossa ollut hyötyä tosta? Ei, selvästikään. Mä en halua puhua tähän mitään, kun tämä biisi on niin kova. Ei millään voi päästä sinne. Alle 90 energiaa. Nyt alle 50. Ja nyt. No niin. Revo Emagia. Äläkä nyt sitten enää sano, että joku kontinua. Mut siis nyt kerrankin dominoin tätä tulostaulua. Roger. Mikä Roger kuin Mikko? Mennään tuonne music testiin vielä Rogerin kanssa. Onko tää se? Onko tää se tota? Kyllä. Eli siellä olisi enää yksi kenttä sitten tämän perusteella. Tämä olisi ihan tehtävissä, jos panostat asiaan. Joo, nyt pitää lopettaa videon tallennus ja lähteä jammailemaan. Mutta kiitos mielenkiinnosta ja kiitos, että olette jaksanut katsoa niitä Amiga-videoita. Nyt tuli monta sen takia, että oli tosiaan pakko. Ja itse asiassa joudun tallentamaan nytkin etukäteen. Mä oon 3 viikkoa loppua taas kiinni. Tulee ennalta tallennettua juttua, mutta nyt siinä ei ole yhtä eheää teemaa, että kaiken näköistä juttua, mitä on jäänyt käsittelemättä. Mutta tämmöistä taunssia nyt. Mä oon iloinen siitä, että sen hikoilun päätteeksi tämä rupesi toimimaan taas, koska silloin kun mä ostin tämän, niin tämä maksoi jotain 50. Ja nyt se ei maksaisi 50. Niin on iloinen, että se toimii. Palataan asiaan. Jos pidit videosta, niin tykkäys, kommentti, jne. Kaikki auttaa, että ihana algoritmi huomaa tämän mahtavan sisällön. Palataan, moi!